Morjesta vaan. Tuli ostettua nyt uusi kypärä. Crossikypärä. Ihan nätti. Semmonen. Sitten tuommoiset lasit siihen. Ja sitten mä ostin nyt tämmöset vilikut, kun ne oli niin perkeleen isot ne entiset vilikut, tai ne mitkä mä silloin Vandamotorilta tilasin, niin ne oli niin jumalattoman isot. Ja sitten kun ne tuli muutenkin häslinkiä niitten kanssa ja semmoista, niin mä lähetin ne takaisin ja ostin tämmöset aika pienet mini-arrovilkut, niin näinhän ne. Että tämmöstä pientä tuli ostettua ja sillä lailla. Yhteensä nää nyt maksoi sen 110 €, mutta ei kyllä todellakaan pahaa, kun kypärä, no tää on mikä joku kiinalainen merkki, niin en tiedä. Mutta kypärä, se on sen 60, ja siitä vähän auki 20, ja nää olisiko ne oli 17 € paketti nää vilkut. Ei ollut kyllä pahaa hinta, ei todellakaan. Semmoista pientä nyt tuli osteltua. Elikkä joo, tämmösen näköinen tää kypärä. Ihan nätti se on ja tuommoiset lasit. Tai en nyt tiedä, tää on joku umpikiinalainen merkki, niin tiedä onko tää nyt sitten mitenkä hyvin suojaava ja silleen, mutta kai se on vaan tää sitten kypärä kumminkin on. Ja semmonen tuli osteltua sitten. Tämmöset nää vilkut tosiaan, että aika pienehköt. Täytyy ne laitella sitten paikalle ja semmottista. No joo, tämmöset ostokset tällä kertaa.